kaunis aurinkoinen päivä. Pip ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa. Kuinka sanotaan? Seuraavana on vuorossa. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vainosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Sä ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso Ukkonen jyrisi. Kohta tulee aatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin Hoho, turha huoli. Saad... Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Nalle jäi puutarhaan. Se kastuu. Ei, Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. minä olen ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Hohohoho. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka säälii isäpossua? Lattia kastuu. Helppo homma. Äiti, jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1. Päästiin 3.